Suoritamme lyhyen rukouksen. Hyvä Jumala, auta meitä tekemään viisaita päätöksiä. Aamen. Julistan kokouksen alkaneeksi. Pyydän jokaista vuorollaan siirtokunnittain astumaan esiin ja vastaamaan kysymykseen joko ai tai ei. Ei itsenäisyyttä. Totta kai itsenäisyys. Totta kai. Totta kai me haluamme itsenäisyyttä. Ilman muuta. Kaikkiaan 11 siirtokuntaa on äänestänyt, kaikkien enemmistö puolesta, ja elää Delaware ja Pennsylvania. Delawaren edustaja, Jesse Rodney, pyydän teitä tulemaan eteen. Onko Jesse Rodney paikalla? Rasu on tulossa! Onkohan se Jesse Rodney? Mistä puolesta? Vastaan! Kuvernööri Hancock, pyydän nöyrimmästi anteeksi, että virkatehtäviltä ehdin paikalle vasta nyt. Olen ratsastanut koko yön 40 mailia, vaihtaa välillä ratsuja, mutta nyt olen tässä suorittamassa velvollisuuttani kansakuntaa kohtaan. Äänestättekö ai vai ei? Ai. Ja viimeisenä äänestysvuorossa Pennsylvania. Pyydän edustajia myös kukin vuorollaan astumaan äänestyspaikalle. Dickinson. Dickinson. Robert Morris. Robert Morris. James Wilson. Paikalla. Ai vai ei? Ai. Willy, äänestättekö ai vai ei? Ei. Benjamin Franklin, äänestättekö ai vai ei? Ai. Humphrey, ai vai ei? Ne. John Morton, John Morton. Hän meni ulos. Arvoisa kokousedustaja. Koska John Morton on viimeinen äänestäjä ja äänet ovat tasan. Emme saa häiritä edustaja John Mortonin velvollisuuden tuntoa. Pidämme äänestyksessä pienen tauon. Jatkamme äänestystä John Mortonin palattua sisällä. Olen todella vilpittömästi onnellinen päätöksestäsi.
olemme nyt itsenäisiä. Se on Orpo. Olen pettunut. Silloin olisi pitänyt äänestää Englannin hallinnon puolesta. Luuletko itsenäisyydestä seuraavan mitään hyvää? Äänestin vain oman tunnon.